Studioon oli saapunut oktetti, joka pienen sanaharkan jälkeen ristittiin Tapio Pakkalan nimiin. Kokoonpano joutui ilmeisesti turhan kylmiltään soittamaan Tapio Pakkalan sinänsä hyviä ituja sisältäneitä teoksia, koska jälki olisi saattanut sileämmäksikin muodostua. Kokoonpanon muodostavat Tapani Luuppala trumpetti, Erkki Välillä altto, Pentti Ilmonen tenori, Tapio Lahtonen baritoni, Kalevi Rootberg piano, Ari Hakulinen basso, Leif Nordenberg rummut sekä yhtyeen johtaja Tapio Pakkala kitara. Ja rakkaat ystävät, tästä se alkaa! Tapio Pakkalan mielestä on Suomi Jats. Kivaa. Onko hyvääkin? On. Kärki on erittäin hyvää. Taso vähän kapea niin kuin kaikki tietää. Entäpäs Suomi Pop? Sama juttu. Tällä hetkellä ehkä hiukan enemmän tapeetumaa. Ihan yhtä. Ja Turku Jats? Vakinaista harrastusta ei ole. Hyviä soittajia on. Kaikki on niin täystyöllistettyjä, että ei tahdo jäädä aikaa. Siitä vaan johtuu, ettei ole organisaation puutteesta tai... Ei oikeastaan kyllä organisaatiota on yritetty montakin kertaa, mutta kun ei kerki, niin ei kerki. Kiitos. Keikkaa on teatteri.